I can see through the darkness in your eyes. You never seem to learn. You try to make a fool of me, my love. You're only fooling yourself. With all the love that I offer you, you could be all so cold. But you wanna have something that can't last. I know I never can trust you, but I'm here, just waiting for you. I hope that someday you will wake up from your dream to reality, and then I'll be there to love you more than words can ever say. If you'd only see what I had to give, and we could be walking in the night, holding each other all so tight. If you'd only say that I am the only one. Don't be a fool and let me go. With all the love we'll have to show, the whole world is yours and mine, and it's alright then. I don't know what I have to do to make you see what you're giving away. You will never find a love so true, I know. You will be so alone. And if you won't take my love, I have to find somebody else. But I'll tell you I want it only you. And we could be walking in the night, holding each other all so tight. If you'd only say that I am the only one. Don't be a fool and let me go. With all the love we'll have to show, the whole world is yours and mine, and it's alright then. And we could be walking in the night, holding each other all so tight. If you'd only say that I am the only one. Don't be a fool and let me go. With all the love we'll have to show, the whole world is yours and mine, and it's alright then. Ja sitten pisteitä esille. Ja tuomarinne on Tuomas Rinne ensimmäisenä 7. No, tämä nyt oli taas tämmönen hyvin tyypillinen, jos nyt voi sanoa, eräänlainen diskokappale. Tää laulajalla oli pikkasen semmonen teennäinen ääni, että se ei niinku ihan osannut laulaa tällä lailla ihan normaalisti, niin kuin se olisi jossain muualla laulanut. Ja tosin ei tää melodia ollut mikään niin kuin ikävystyttävä. Sitä oli periaatteessa aika kaunis melodia, mutta jos kuuntelee, tässä on periaatteessa pari osaa. Kun yhden osan kuuntelee, niin tietää sitten nämä loput, miten se menee, koska se pyörii niin kuin koko ajan paikallaan tää kappale. Ja yksi mikä oli paha, niin nuo rummut tuli liian paljon esille siellä. Tuliko Klasun mielestä? No ei minusta se siinä, mutta siinä oli kaikki muu niin tavanomaista todella. Ja pahinta se, että kun käytetään tätä syntetisoijaa, niin jokaisen säkeen lausekkeen välissä käyttää samoja ulvaisuja ihan samalla lailla. Että tässä niinku vielä sekin oli samanlaista, että oli niin kamala varman päälle tehty, että varmasti menisi perille. Parasta minusta oli siinä sitten lopussa, kun toistui se kertosäe, missä oli niinku moniäänistä laulua, niin enemmän kuin yksi ääni, niin se oli niinku ehkä parasta siinä. Anna-Kaarina Helty 8. Helty 8, joo. Nimenomaan tuo laulaja ja sitten tää kuoro-osuus, niin se musta oli just semmoinen, että romantikkokin peräti pitää tällaista diskojutasta. No, mitä romantikko Rannikko? Joo,
Tämä romantiikka muokin jotenkin tässä kolhos siinä mielessä, että musta tuntuu tämä kontrasti tämän hirvittävän jytkeen ja tämän romanttiseksi tarkoitetun laulun välillä on jotenkin säälittävää. Mun mielestä tämä antaa just kuvan semmoista diskoyleisöstä, joka ei pysty kommunikoimaan, vaan se vokalisti hoitaa sen puhumisen. Ja tämä on semmoista et sä tajuu romantiikkaa, kun ei tarvitse keskustella enää ollenkaan. Mutta koska se oli teknillisesti niin hyvä, niin täytyy sille 7 antaa niin kuin edelliselle. Hyväksytään, hyvät perustelut. Ja Kuutosen antoi Anna-Maija. Joo, tästä diskosta. Että osasyy tietysti siihen, että ihmiset eivät enää pysty kommunikoimaan. On ainakin se, että diskos on nähtävästi, en minä ole sellaisessa koskaan käynyt, enkä aio mennäkään. Eikä tule kuuloa, että menisit. Niin ei tule. Niin osa tietysti on siellä oli hirmuinen meteli. Että siinä on pakko tämän vokalisti hoitaa se puhumispuoli. Mistä tiedät, että siellä on meteli, jos et ole käynyt? No jos siellä tällaista musiikkia soitetaan. Ei, vakavasti, niin mä oon sitä mieltä, että nyt tietysti vuoden aika on väärä tällaista musiikkia varten. Jos nyt pitäisi vähän niin nojalla koivun runkoihin kansallispuvussa tai sitten kastekolttu, kiitos, päällä ja kuunnella suloista hanurimusiikkia. Siis tää on niin siis semmoista sisätilamusiikkia, tämmöinen diskomusiikki. En mä, siis musta ei sovi edes ajatella. Kaikki muitti kamalasti ja antoi kohtuullisen hyvät 33 pistettä. Siellä oli nuoria poikia, suomalainen yhtye Quick Lips, Kaila P:llä, Walking in the Night. Ja jos tuo blueskava oli mustaa musiikkia, tämä oli valkoista jytämusiikkia, sillä sävellys, sanat ja sovitus oli Sami Valkosen. Oikein hyvää jatkoa pojille vaan ja kuunnellaan seuraava.